Tää on näitä myyntifirmoja, hyviä myyntifirmoja. Ne myy vaikka äitinsä, että ei siinä ole mitään. Mutta niiden IT-järjestelmä, se on täysin eilisen päivän kamaa. Ihan historiaa. Siihen pitää tehdä muutos. Ei ne tajua sitä, miten IT-järjestelmä tukee myyntiä. Mutta hei, jos te pysytte mukana, Isoworksin ICT-asiantuntija, herra Patjanen, mä näytän, miten homma toimii ja pistetään asiat järjestykkeen hetkessä ja IT palvelemaan myyntiä. Come on, lähdetään. Moi. Saako pientä selvitystä? Tää näyttää ihan kamalalta oikeesti. Siis täällä on tämmösiä vanhoja koneita, sulla on vanha kone. Mikä tässä on homman nimi? Mä en oikein ymmärrä, että miten te luulette, että tämä järjestelmä toimii tällaisilla kamoilla? Voiko se selvittää vähän tai sinä? Se, että jos te olette yhdessä tässä kimpassa tekemässä, mutta näiden koneittenhan pitää synkata keskenään. Kaikilla on sama tieto, sama ajankohta. Silloin te pystytte kommunikoimaan koneittenkin kanssa. Toihan ei tiedä yhtään, mitä te teette täällä. Eihän tämmöisellä nyt voi tehdä yhtään mitään. Eihän tällä millään pysty vetämään tähän samaan yhteyteen. Jokainen tuntuu olevan niin hiljaa ja keskittynyt. On varmaan se, että ne ei ole vielä lähtenyt käyntiin nämä koneet vai? Onko teillä mitään käsitystä siitä, että teidän naapurit käyttää teidän yhteyksiä tässä? No ilman kos. Sen takiahan meillä kaikki järjestelmät hidastelee ja mäkin olen tässä joutunut tulostaan kaikki nämä 10. Ihan tulostit oikein itse? Kyllä. Herra Jumala sentään. Tää on niin kamalaa rahan ja ajan tuhlausta. Te ette varmaan käsitä sitä. Ja tähän olisi niin helppo ratkaisu. Moi! Mites täällä valitellaan ja kiroillaan, eikö oikein järjestelmät toimi? No kato, kyllä täällä on siis ihan homma hanskassa. Jos sä laitat nyt esimerkiksi tähän kalenterimerkinnän, niin synkronisoiko se tänne näin sen? Sano synkronisoi. Synkronisoi. On hyvä. Niin meneekö se tänne? Tuleeko se tänne silloin? Tai tänne ilmeisesti. Siis se tulee molempiin vai? Vai tuleeko se kaikkiin kolme? Jos sulla on nämä kolme, miksi sulla on nämä kaikki kolme tässä, jos ei se mene niihin? No pitäähän se nyt olla. Meneekö se sitten? Ei. Onko sä laittanut tänne sitä kalenterimerkintää? Onko sä laittanut tänne ja synkronisoiko sen tänne? Sano synkronisoi. No niin, hyvä juttu. Mikä tämä on? Se on tabletti. Tabletti, kenen tämä on? Se on kyllä tyttären tabletti. Jeesus. Näiden kaikkien pitäisi olla yhdessä ja tukea sun työtäs. Eiks niin? No kyllä. Sano tukea työtä. Tukea työtä. Jeesus, yes! Ei ne ollut tää homma ihan kunnossa, kun on kauhean hätä tulisi. Onko täällä vessa? Oho, ei tää vessa ollutkaan. Terve. Siis tää on teidän konehuone. Mä oon 5 tähden mies ja teidän IT-ratkaisussa, mitä mä nyt tästä näen, niin tästä mä annan puolikkaan. 0,5 tähteä. No en mä nyt näitä tähtien takia tee näitä hommia. Eikä mulla ole aikaa kaiken maailman virityksiin, kun porukalla ohjelmat kaatuilee ja ne ei osaa käyttää niitä, niin ei se mun vikaa. Eikö sulla kukaan ole sanonut, että ei sun tarvi olla joka mies niin kuin siellä tuolla täällä? Täällä ei ole mikään ratkaisu toiminut, paitsi sinä. Sua mä oon nähnyt joka puolella. Täällä, alhaalla, vessassa, ulkona. Okei. Mulla on ratkaisu tää. Hei, teillä on ihan lähtökohdat ihan ok. Mut pienellä IT-kehityksellä ja järkeistyksellä liiketoimintanne sais oikeesti lentämään. Viestintä- ja työryhmäjärjestelmät kuntoon, kun on kerran niin hienot laitteet hankittu. Näin saadaan matkakuluja ja hukka-aikaa pois. Laitteet ja ohjelmistot rekisteriin, jotta nähdään milloin pitää mitäkin uusia, ettei ne vanhat pyöri nurkissa. Mobiilit laitteet hallintaan tietoturvallisesti. Silloin niillä voidaan käyttää liiketoimintaan liittyviä sovellutuksia turvallisesti. Ja vielä kun palvelimet pistetään virtualisoinnin turvallisesta ympäristöstä ja osa ohjelmista otetaan pilvestä tänne näin, niin saadaan tämänkin yrityksen bisneksen tehoa ja samalla säästyy pitkä penni rahaa. IT-prosessien tehostaminen tuottaa teillekin tulosta. Eiköhän tätä lähdetä tarjoamaan teidän johdolle. Mitä sä meinaat? Sano jotain! Sopiihan se. Sopiihan se! No niin, sitten mennään. Hei! Mulla on ratkaisu! Nyt on kaikki
selvitetty ja eikö se ole hieno olo? Kyllä. Hieno fiilis. Ja nyt tehdään yksi juttu, meidän toimitusjohtaja synkronisoidaan, otetaan tämä pois, painaa ihan jumalattomasti ja saadaan kevyt tilalle. Tää on just passeli sun toimenkuva. Nyt me voidaan synkronisoida sinutkin. Ja hei, mikä parasta, nyt teidänkin tulos lähtee lentoon. Tästä se lähtee. Mä oon koko ajan uskonut teihin, mä oon teihin kaikki uskonut. Sinun erityisesti, sä oot semmonen Duracell-jätkä. Sä vetelit tuolla niinku hullu. Yes, sillä tavalla. Ei muuta kuin työtä kohden vaan ja mä oon ihan varma, että te tuutte pärjäämään. Yes. Tämä oli just sellainen todella oikein tyypillinen esimerkki firmasta, jossa on hitosti potentiaalia ja hyvää henkeä ja osaamista ja huipputyyppejä, joiden myyntiresursseja oli aivan hukattu ja haskattu tekniseen toimimattomuuteen. Oikein mitoitetut ja oikein toteutetut IT-ratkaisut, ne säästää kustannuksia sekä tehostavat liiketoimintaasi. Kun Patjanen huolehtii sun ICT-ratkaisuistasi, yes, sä voit keskittyä liiketoiminnan pyörittämiseen. Tää on se pointti. Yes. Vitsi, kun mä saisin tehdä muillekin näitä.